Moikka. Mie kerkesin kuvata tämän videon jo aikaisemmin, mutta koska mie olin mennyt sanomaan siinä asioita, mitkä olisi vaikuttanut siihen videon julkaisuhetkeen, niin päätin kuvata tämän videon uudestaan. Eli viime videolla mie käsittelin sitä työuupumusta ja tällä videolla käsittelen lähes yhtä hilpeää aihetta, nimittäin yksinäisyyttä. Koska siis niin. Ihmiset ei oikein uskalla puhua niiden yksinäisyydestä. Ne jotenkin ajattelee, että se on jotenkin noloa tai että ne on jotenkin huonompia, kun ne joutuu olemaan yksin tai jotain tällaista. Että ne ei sit uskalla tuoda sitä niin ilmi tai niinku esille muille ihmisille. Joten minä nyt kerron tässä niinku minun omia kokemuksia ja miten tämä tilanne on muuttunut jostain niin kuin nuoruusvuosista esimerkiksi. Ja niin. Elikkä lähdetään siis siitä, mikä tilanne oli vaikka sanotaan 10-11 vuotta sitten. Niin silloinhan minulla oli niin kuin kavereita, minä vietin niiden kanssa aikaa ja näin poispäin. Mut sitten sanotaan tuossa, no suurin muutos tuli ehdottomasti siinä kohtaa, kun minä muutin tähän kämppään. Niin kuin omilleni, että sen jälkeen se on ruvennut pikkuhiljaa vähentymään se kavereiden kanssa oleminen ja sitten niinku se, että minä olen yksinään. Ja siis siihen on vaikuttanut niinku eniten se, että just että kavereilla on perhettä, on parisuhdetta ja sitten on niinku just työtä ja kaikkea muuta tämmöistä, mitä itseltä ei sitten taas löydy. Niin se on sitten se, että niillä kavereilla ei ole niin paljon aikaa, minkä minä siis ymmärrän. Ja tänne ei ole siis tarkoitus olla niinku mikään syytösvideo ketään kohtaan tai mitään muuta tällaista. Tämä on ihan vaan puhtaasti niinku näitä minun omia kokemuksia, minun omia fiiliksiä tästä aiheesta. Koska siis, niin, se on fakta, että minä olen yksinäinen. Että nyt tuossakin keskiviikkona, kun tultiin reissusta, niin keskiviikkoiltana, kun tulin kotiin, niin tänä aamuna vasta niinku lähin pihalle täältä kämpästä. Että olin niinku siitä keskiviikkoillasta tähän aamuun, niin vaan täällä kotona itsekseni. Mutta toisaalta nyt, kun on sit taas ollut niin paljon yksin, niin sit esimerkiksi niinku tämmöset, no just niinku vaikka tää reissu, että oli niinku koko ajan joku siinä niinku samassa tilassa. Niin se, ettei saanut sitä omaa rauhaa, mihin on sitten jo niin hyvin tottunut tässä, kun on ollut itekseen, niin sit oikeesti niinku melkein tarviton mitä 4 päivää, että oli niinku vaan itekseni. Että niinku, okei, kyllä mulla viikonloppuna oli vähän silleen, että vitsi, kun pääsisi johonkin jossain käymään ja tämmöistä, mutta se ei niinku rahatilanteen puolesta sit ollut vielä mahdollista. Niin se oli jotenkin jännä, että miten 3 päivän reissu vaati 4 päivän toipumisen. Mutta toisaalta, en mie sit tiedä, siihen vaikutti varmaan sekin, kun mie en siellä reissussa ollut ihan täyskuntunut, että mie oli vähän kipeänä. Mutta niin, se reissu oli itsessään ihan jees. Ei siinä ollut mitään vikaa. Oli ihan mukavaa siellä reissussa. Mutta siis palataan takaisin tuohon aiheeseen. Elikkä mie sitten on huomannut kans senkin just, että just niinku tuo, mistä mie mainitsin, että jos on niinku tilanteita, missä on niinku paljon niinku toisten ihmisten kanssa sit tekemisissä. Esimerkiksi vaikka joku perhepäivä, niin menen niinku tuohon meikäläisille päiväksi ja sit siellä on vaikka niinku siskoa parhaimmassa tapauksessa tietty kummankin siskon perheet ja tällaista näin, niin mie oon huomannut sen, että sit kun mie tuun illalla kotiin, mie on ihan naatti. Mie on niin väsynyt. Se niinku sosiaalisena oleminen ja niinku, et puhuu ihmisille paljon ja näin poispäin, niin sekin sit taas väsyttää. Mutta et sit taas niinku, se pitäisi olla just se tasapaino. Että niinku on sopivassa suhteessa sitä, että on itsekseen ja sitten pystyisi olemaan ihmisten seurassa. Niin siinä sopivassa suhteessa, niin sitten olisi varmaan kaikki ihan just fine. Mutta tosiaan
sanotaan keskimäärin, jos otetaan minun normaali viikko, sille ettei ole mitään erikoisia suunnitelmia tai muuta, niin mitäs minä nyt sanoisin, minä näen ihmisiä kodin ulkopuolella, sanotaan, hyvällä tuurilla 3 kertaa viikossa. Ja niin kuin, siis siihen en laske kauppareissuja mukaan. Mutta sanotaan, että kyllä me nyt vähintään kerta viikkoa. Talvella voi olla sitten vähän jopa hiljaisempaa, että jos ei niinku kehtaa lähteä tallille möllöttelemään muuten vaan, kun on niin kylmä. Niin silloin saattaa olla, että niinku oikeasti ainoat ihmiskontaktit, mitä minulla on semmoisella viikolla, niin ne on sitten oikeasti ne kauppareissut. Mut niin. Sellaista tämä minun elämä on nykyään. Ja sen takia me just niinku tykkään pelata, koska siinä pystyy samalla sit niinku juttelemaan ihmisten kanssa ja saa niinku sitä kontaktia, vaikka niinku ei se tietysti ole sama kuin sit olisi sitä live-seuraa. Se on niinku kaksi ihan eri asiaa. Mutta tähän nyt ollaan sitten tultu, että me on aika paljon tosiaan itekseen. Ja sitten välillä saattaa tulla sitä, että jos minä olen päättänyt sen, että minä haluan olla itekseen, niin ja sitten joku vaikka pyytäisi minut johonkin, niin en minä sitten taas osaa lähteä mihinkään. Niin se on silleen aika jännä. Mutta kyllä sitten taas on näitä, että vaikka minä olen päättänyt, että nyt minä olen niinku vaikka illan kotona tai muuta, niin sitten jos joku pyytää minut lähteä liikenteeseen ja minulla on niinku mahdollisuus lähteä, niin kyllä minä sitten lähden. Mutta sekin ihan riippuu vähän fiiliksestä. Mutta niin. Sitten minulla on just tullut toi, että kun minä olen joutunut vähentämään ratsastustunteja, niin kun sen takia, kun ei yksinkertaisesti ole varaa siihen, että kävisi niin kun 4 kertaa kuussa, eli kerran viikossa ratsastamassa, niin minä olen sitten pyrkinyt nyt varsinkin, kun on tää kesäaika ja näin, että me kävisin sit tallilla niin tiistainakin, milloin mie en pääse ratsastamaan, niin kävisin muuten vaan hengailemassa siellä, että saisi olla hevosten kanssa ja näin, koska mie on huomannut, että se on minulle semmoinen henkireikä oikeasti se ratsastus ja ne hevoset ja muutenkin, koska siis niin. No, tääkin on sitten taas yksi asia, mistä mie tuun puhumaan myöhemmillä videoilla, mihin minulla on jo ideoita. Niin minä en nyt sen enempää puhu tässä videolla siitä. Mutta niin. Mientästi, että tuntuu, että tästä tuli tosi sekava tästä videosta. Mutta niinku otetaan nyt, yritetään ottaa pääpointit. Eli siis se, että minä olen yksinäinen, niin minä en näe, että se olisi kenenkään vika. Jos jotakuta pitäisi syyttää, niin se on sitten minä, koska minä olen aika sille huono ottamaan ihmisiä yhteyttä, koska mie pelkään, että mie häiritsen tai jotain muuta tällaista, että on joku tilanne päällä ja sitten mie tuu silleen, että hei, moi, voiko olla tai jotain tällaista näin. Niin niin, se ei ole kenenkään vika, paitsi sitten jos jonkun, niin itteni vika. Että niinku, ketään en rupea syyttelemään tässä. Ja sitten siis sitten toisaalta niinku, mien jollain asteella nautin siitä, että saa olla itsekseen, jokainen varmasti nauttii siitä, että saa välillä sitä omaa aikaa, mutta sitten liika on liikaa. Ja niin. Mä haluan nyt vaan sanoa sit tähän videon lopuksi, että muistakaa ihmiset, teidän niinku läheisiä ja rakkaita ja kaikkea, että edes vaikka viesti silloin tällöin, että tyyliin, että kysy, että mitä kuuluu, että niinku se ihminen muistaa, että se on tärkeä ja se merkkaa teille jotain, niin sekin auttaa jo paljon. Silleen, että vaikka ei kerkeisi näkemään, niin edes pistäisi vaikka viestiä, kysyy kuulumisia tai jotain, niin siitäkin tulee jo semmoinen fiilis, että niinku, on jollekin tärkeä ja sitten ei välttämättä ole niin yksinäinen sitä myötä. Mut joo, toivottavasti tässä nyt sai jonkinlaisen selon tästä videosta, kun tuntuu taas, että tässä oli niinku, täällä oli jotenkin tosi sekavasti selitetty kaikki, mutta niin, jatketaan sitten seuraavalla
videolla. Eli se on moi.